Säärikarvoissahan on se tilanne, että kun niitä ajelee tällä suihkussa näin, näin, noin, ja se oli siinä, ja tosta noin, ja sit sen jälkeen tajuat, herra jumala, semmosia tämmösiä sänkikaistaleita, saa sitä niinku inhoittaa. Oot se minimekko päällä kesällä terassilla yhtäkkiä? Mut minkä takia kasvaa tähän osaan? Tää, minkä jää jotenkin niinku seivaamat, niin tähän mulla tulee pisimmät karvat jostain syystä. Siis tähän niinku nilkkaa. Mut onko teillä alkanut kasvaa siis isovarpaisiin karvoja? Mä huomasin en jumalata semmoista julkisesti kerran. Susta tulee siis vanha vaari. Joo, joo. Ja sitten teillä on tää iso luomi jossakin. Susta tulee isona noita keskivartalossa. Niin, siitä rupeaa kasvaa semmoista pitkää karvaa. Voi että, kohta sulla kasvaa kulmakarvat yhteen ja nenäkarvat alkaa tulla ulos. Niin, kauheet korvakarvat. Kato, saatiin puhuttua karvoista. Selkäkarvat.